Ja ihan väärin arvattu. Etteikö muka tulisi perjantai-videota minulta niin kuin yleensäkin. Menitte ihan lankaan, mutta nyt ihan toisenlainen idea syntyi. Meillä oli tällainen jätkänkynttilän tapainen tuossa keväällä. Kevättalovella tuolla Lepikossa ja toin sen tähän tuohon huuhkään alle vaan, niin saisiko siitä tehtyä mitään palannutta puuta, minkä nokassa voi istua, mutta sitten syttykin sellainen niin sanottu idea, että minäpä poltan tämän karrille täältä ulkopuoleltakin samalla, että kun se on poltettu tuolta ja jokainenhan tietää, että kun puu poltetaan tolleen ja harjataan toi roina pois tosta, niin se ei ikumaailmassa mätäne, vaikka sen työnnät suon sisälle, saako se vettä mitä tahansa, niin se ei tule mätäne. Nyt mä poltan ulkopuolelta tämän samanlaisesti. Ja sitten ajan tuosta viilun läpi joka puolelta tuonne pohjaan saakka. Ja mulla näköjään onkin näin pienet, niin leikkaan siihen lasit tuohon aukkoon ja tietenkin ne moottorisahavirta kaikki annetaan palaa. Puotetaan lasit siihen ja katto eli päällinen on jonkunnäköinen suunnitelma vielä. Mutta kyllä se löytyy, älkää hätääntykö. Niin. Sinne saa joko roihun tai tuikun palamaan ja sitten tässä vaiheessa voin kertoa, että käsittelen tuon pinnan, kun se on harjattu, niin sellaisella aineella, että sitten se ei enää pala. Vaikka siihen liekki hipoiskin. Nyt varmaan ihmetyttää, että mitä se on, mutta siitä sitten myöhemmin. Nyt mä poltan sen ja katsotaan sitten, mikä on tilanne. Tehdään nyt tota pätkää, että nämä lasitkin tehdään sitten, niin tuota. Itse täällä. Siinä on hyvä olla sapluuna. Vetää nyt ensin. Erittäin vitukasta, kun on vanhaa lasia. Niin siis kehnoa leikata. Vetään vaikka tosta. Vetetään vähän varaa. Ei ole öljyä tähän terään ja tää on normaali kaupan veitti, mikä ei syö mitään. Tai ei leikkaa silleen, mihin on tottunut, ettei ole minkään lasipöydän leikkuupöydän veitti tai torissa. No, meinaa olla 4 mm lasi mukaan sen verran kovaa, että ei lähe taittamalla käsine. Otetaan hippasen pienemmäs, kun on 4 mm lasia kuitenkin. Nyt täytyy mennä tällainen soira. Ja sitten kahotaan, käykö se kotiinsa, jos tää näyttää mitään. Mie en kyllä näe mitään, kun on aurinko eessä. Vaikka se vähän onkin ylempänä, mutta lasilla on se hyvä, että sitä pystyy puuhun, niin survomaan. Panemme vähän siihen pesuvanin
yleensä tota, mä en tykkää sitten lasia leikellä. Leikellä mikä hanska täis. Mutta kun sormeen otti joku. Joku ihan pien repsana, niin. No nythän se olisi. Mä en tiedä, näyttääkö tämä kamera, minne näyttää. Nyt siinä olisi lasit ympäriis. Ei hennot tota. Nyt en tiedä, onko. Ei pitäisi olla arkuutta, että ei polta sitä ulkopuolelta silleen, että se palaisi. Palaisi kunnolla. Täällä on tota kartta punaisena kuitenkin tällä kohdalla tai keltaisena, että on varoitukset voimassa, niin tota ei viittis käydä ihan leikkiä tulella, sanotaanko näin. Pannaan soirot vähän pienemmäksi. Tällä se on pakko käyttää sapluunaa tuollaiseen, kun tekee. Ai, kun löytään lasiveitte, mikä on ollut työssä joskus, että siinä on joku kova metalli. Tää rissa tuota leikkuu pöydästä, niin menisi paremmin kuin tälläin. Tänhän joutuu melkein, sit kun vanhaa lasia leikkaa, kun se on likasta, niin joutuu melkein vaihtaa 10 ruuun jälkeen. No tulisi lasin leikkaamisestakin pätkä, niin käyn tästä. Näitä voi hienetään toisinpäin. Nyt se pitäisi jo polttaa vain ulkopuoleltakin kekäleeksi ja sen jälkeen käsitellä sillä palonsuoja-aineella ja jonkunnäköinen hattu tuohon päälle. No on kuitenkin 3-4 millin lasi sen verran vahvaa, että vaikka sillä kovertaat on tonne, ettei tarvitse välttämättä siin sahaa enää käyttää. Siihen on näköjään ilmareijät saattu kupeeseen. Tuohon mun niin sanottuun jätkän kynttilä, että ei olisi tarvinnut jättää noille laseille yhtään tuolta alhaalta varaa, mutta jätinpä kuitenkin. Tällaisia perjantaipäivän tekeleitä. Tällaisille ei sitten välttämättä. Kyllä nämä nyt alkuun pääsee, mutta jos ei tuohon löyvät tota kovametallista kunnollista rissaa, mutta ne maksoi silloin, kun oli lasihommissa, niin markka-aikaa, niin 10 lasipöydä niitä leikkuu teriin, niin 1200 markka-aikaa. Ne on aika arvokkaita, mutta se on jossain se veitti, ja se täytyy etsiä kissoja ja koirien kanssa, koska sillä pystyy leikkaamaan myöskin kaakeliin. Sillä on leikattu, tai niitä on kaksi niitä veittiä. Niin kuten jokainen näkee, mikä lasitöitä on tehnyt, niin tämä ei ollut lasi hommis, koska tätä ei ole viistetty tätä päätä, että tämän saa ikkunaruudun alle, että sitten pääsee nostamaan, jos ei se ole hollillaan, ja laittaa vähän kiilaa sinne. Mutta se niistä lasihommista nyt tulee taas toppi. Joo. Niin. Koetaan mitään muuta keksi. Samaa aikaa tuossa, ei käännä kameraa sinne päin, kun siellä on tuota rallia, niin ettei tule mitään sanomista. Näettekö tuo, kun Kiinan saha on noussut arvoasteikolla pikkasen ylöspäin näköjään omasta mielestään. Siinä on sitten joku pölli, kun sitä viittis 28 varjolämmössä, niin alkaa suunnittelee siihen jotain. Jotain, minkä sitä voisi tehdä, tai täytyy katsoa, mitä sitä voi tehdä ennemminkin näin. Tuo kynttilälyhty törhettää, saankohan käännettyä särkimättä koko maailmaa, niin kynttilälyhty törhettää. Tuolla on kyllä
tuikku palamassa, mutta ei taida ihan tällaisella kelillä vielä näkyä. Että se on vetästä ulkopuolelta musta puuöljy siihen vaan pintaa, sitä ei ollut mitään mieltä käydä polttaa. Polttamaan mihinkään suuntaan, ja täytetään pirautella vielä tuonne laukaan pienkoneeseen päin, niin sieltä sai, oli tullut ketjuja, niin saa tota laipan ja ketjun tuohon stiikaan 1.1 ja tuon tuollaisen kärkipyörättömän tuon 1.3 tilalle, niin vaikka niitä nyt sitten olisikin jo 4 kappaletta, mutta tota, samanpituisilla laipoilla, mutta kun kaikissa on tosissaan se eri terotus, ja sitten voisi ehkä laittaa, jos haluaisin ton 3.8, niin tota, niin onkin jo 3.8, niin 0.25. Sillä pääsisi sitten paremmin muotoilemaan, vaikka se on 12 tuumaa, mutta siinä taitaa olla 14. Niin saisi ohkua tota, noihin väkerryksiin, niin vähän enempi voimaa. Ja tuonne täytyy tuohon hienoa kynttelikkö joku katto, että siellä on joku vahtosa, mutta tämän potti pohjalla, ettei sinne oikein käsin ei viitti mennä sorkkimaan sinne sisäpuolelle. Että. Ja sinne vähän palonsuojaa ruittaan tuossa iltasella. Pesin sen painepesurilla sisäpuolelta ja raaputtelin suurimmat, mitä sitä lähtee pois. Niin ei se ainakaan tästä luonnosta mitään nyt tykkää, että vaikka se tuossa ulkona onkin, että kyllä se aika hiilelle on vetty tuossa päältä kiinni. Ja voipi vielä hiilettää lisää, kunhan kelit sallii, niin että saa vähän tota, vähän niin kuin kosteempaa ilmaa, että se on aika tota, tällaisella kelillä, kun se alkaa palaa tuossa, että mikä siitä lähtee, niin kun joka paikka on sen verran kuivaa, että kuka on tuolla mehtässä määrätyssä paikkaa kävellen, se suorastaan hehkuu sitä kuumuutta, että älä anna kipinää mistään. Tarvii tällaisella kelillä määrätyspaikan, no tietysti siellä on tallottu, kun on puita kaettu, niin moton tai ajokoneen telasta, niin kiveen vasten yhden ainoan kunnon raapasun, että se kipinä lähtee, niin se voi olla siinä. Että mikäli sellaisissa paikoissa työskentelee kuin täällä, mutta täällä on aika järkevää ollut, että en tiedä onko suollakin. Suollakin koneet topissa, kun onko säätietoja missään saatavilla suorana. Nytten. Mulla jossain piti olla. Että mitä on. Ilman kosteus on varmaan, ja näyttää kello 15 tänään 30, että ihan, tää kyllä hehkuu ihan tää kartta, niin sen värisen, että älä paljon mene tupakoines mehtään. Lämpötila 29.1 ja kosteus 36, niin lämpö kun nousisi 36 ja se nousee auringossa kuitenkin, niin sitten ei täytyisi enää vetää moottorissa alkaa käyntiin. Jos sen tiedät. Tai kai sen jokainen tietää, että lämpö ja ilmankosteus kun menee samaan. Niin tällaisilla keleillä kun näin kauan on ollut kuivaa, niin silloin on parempi kuin ei tehdä yhtään mitään tuolla lepikossa. Että nyt tippuu ilmankosteus 30, niin on 6 pykälää tuossa, niin täytyisi lopettaa tuo mettäsahaaminen moottorisahallakin, jos on täysjärkinen. Ja ymmärtää määrätyn asian. Kun ilmankosteus ja lämpö menee samaan, niin tulee sellainen määrätty piste silloin, että
No, mitäpä minä tätä selitän, kyllähän tämä nyt kuitenkin teistä jokainen tietää. Vaikka olenkin täällä kameran toisella puolella. Ja tähän. Ei, kyllä se täytyy. Täytyy ottaa tuolta stiilin kuva ja tuonne lippuun kohdistaa lopuksi. Lopuksi tämä toivottaa tässä vaiheessa tältä videolta niin hyvät perjantai-iltapäivän jatkot kello 13.56. Niin toivottaan kaikille hyvät iltapäivän jatkot ja koittakaa tehdä mitä tällaisessa elämässä kykenee tekemään. Eli ei mitään raskaampaa, jos... No, mitäpä mie ketään neuvomaan. Työt täytyy tehdä silloin, kun niitä on. Enkä mene töihin, kun olen jo. Ei muuta kuin hyvää perjantai-jatkoa, se on morjesta.